Moikku! Ja tervetuloa tavuttamaan sanoja. Tämä on tavutuspeli Tavunen. Sinun tehtäväsi on valita annetun sanan tavut oikeassa järjestyksessä. Ta-vu-nen. Tosi hienosti tavutettu. Seuraava sana on nimi. Juna. Nami. Kana. Alku. Mäki. Lelu. Aito. Lelu. Levy. Pesu. Suru. Nenä. Ovi. Suru. Hame. Valo. Taso 2. Siika. Haamu. Vesa. Nalle. Sata. Tikkari. Naama. Mato. Lippu. Vesi. Kaari. Kaari. Säätää. Kaari. Kari. Kato. Kissa. Taso 3. Nousta. Kiehua. Juosta. Paita. Täysi. Lainata. Loikkia. Loikki. Puoli. Riehua. Kiertää. Suikale. Suikale. Leikata. Nainen. Lyijy. Laiva. Taso 4. Punkki. Taso 3. Taso 2. Taso 1. Taso 4. Vahingot. Vanki. Vankka. Rankka. Rengas. Ongelma. Kuninkaat. Punkki. Sänky. Tanko. Tango. Ankka. Tanko. Vangit. Kuningas. Pankki. Hanki. Taso 5. Kuulostella. Onnellinen. Kaipaus. Rakennus.
ken, nus, juusto, juus, to, riidellä, del, ostoskeskus, ostoskeskus, tos, kes, työskennellä, ken, iloinen, perhe, täynnä, täynnä, karamelli, lumiukko, salaatti, liikunta, kieli, kaatua, lakki, hanget, alku, kaari, pysäyttämätön, säyttä, muiskauttaa, lippu, pulla, työ, epäillä, laatikosto, kiehua, pelleilijä, opettaja, ja nenä, kaipaus, nami, sunnuntai. Pari, koti, nami, piha, levy, pila, mäki, auto, kani, lelu, laku, aita, aito, laku, kesä, juna, talo. Taso 2, taso 3. Satu,